Tässä on kuule se, kun sä teet jotain redstone juttuun. Tästä tulee kestää hetki kyllä. Mä voisin pausata video hetkeksi. Nähdään kun tää on valmis. No niin, nyt tämä on valmis tämä moni juttu. Mä voisin vielä... Mä laitan tänne vaan pieneksi hauskaksi jutuksi. Tämmönen sen kala. Tämä kala on tosi hieno kala. Laitetaan näitä. Sitten... Upsista! Tapahtui pieni tapaturma. Sentään se ei tuhonnut mitään. Tehdään lisää näitä. Hups!